matkustajat, tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä vielä istumaan paikallanne turvavyö kiinnitettynä, kunnes merkkivalo sammuu. Olette arvaisia avatessanne matkatavarahyllyjen luukkuja. Toivomme teidän liittyneen tällä Finnairin rantolennolla. Tervetuloa uudelleen ja hyvää päivän jatkoa. Meillä on Haara. Ja kommentti Helsingfors. Liberennöstä vuoropuolella platsemme sen keskeltänä haspendat isjuusjuutin haslengs. Tällöin sitten käydään jotta bagaaslukkona. Ihoppasat ihan viitson pulpa kinnees varro flyy. Takko vielä komna otter ja yskareiden kuut kuutsemmin podagen. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your safety belt fastened in the side and space with store. Please be careful when opening the overhead lockers. We hope that you have enjoyed this Finnair Wonder Flight. Thank you and goodbye and have a nice day.